Ahistavaa. Musiikkivideon matskut on kuvattu, mutta en osaa käyttää tätä ohjelmaa. Mitä mä teen? Kun mä koitin googlettaa, niin täällä on näitä opetusvideoita kyllä mielimäärin, mutta nämä on pitkiä. Kansalaisopisto järjestää monenlaisia tietotekniikkakursseja, muun muassa Adobe Premiere Pro videoeditointiohjelmakurssin. Mä oon tosiaan Joona Marjamaa, muusikko, räppäri nimeltä Jones. Ja haluan ensimmäistä kertaa elämässäni kuvata ja leikata videon itse. Elämä on odottamista lomasta lomaa, ahkeraa tehokasta suorittamista kovaa. Nukkumaan käydessä joudun laskemaan lampaita, kato ku tässä yhteiskunnassa... Voilà, nyt se rupee olemaan. Kaikki kävi helposti, käy tsekkaa netistä kansalaisopista kurssitarjonta ja ennen kaikkea käy tsekkaa Jones suorittaja musiikkivideon julkaista. Brrä! Heti kuositetaan, sit viimein koittaa lomaa, joka sekin suoritetaan. Tarviinko mukaan tätä, entäs tota, koko omaisuus huolena heti.